Mä olen Juha Virtanen, sitten YMCA Finlandin uusi pääsihteeri tässä nyt tätä tehtävää harjoitellut muutama kuukauden. Eli aikaisemmin kuin NMKY, jos on tuttu teille paremmin. Tervetuloa menestyksen avaimet koulutukseen, seminaariin munkin puolesta. Mennään maailmaan, missä ihminen ei ole enää ihmistä lähellä. Ja nuoren elämässä ei ole enää toista ihmistä, joka olisi siinä rinnalla kasvattanut, vaan siellä on netti ja keskustelupalstat ja siellä imuroidaan vähän niin kuin yksipuolisesti asioita. Mannerheimin lastensuojeluliitto julkaisi viime viikolla tutkimuksen juuri tästä samasta aiheesta, että nuorten henkinen hyvinvointi on todella radikaalisti muuttunut. Ei enää uskalleta ottaa yhteyttä kuraattoriin tai opettajaan, koska mun ongelmat on varmaan niin pieniä ja tässä kun säästetään joka paikasta, niin enhän mä nyt annetaan ne kuraattorin resurssit sellaiselle, joka niitä oikeasti tarvitsee. Mun ongelmat on aika pieniä ja henkinen hyvinvointi, masentuneisuus, kaikki tämä on lisääntynyt vahvasti. The world we currently live in is changing on a level that is unprecedented. If you think about it, to get from one corner of the world to the next, it's so much faster than what it used to be 30 years ago, 40 years ago. And therefore these changes are reflected in the way we do our social work. This is our task. The work we do is so important. The work each of us does, you know, when I look around, is so important. And therefore this is the purpose of today's session, that we're able to discuss a little bit about one of the solutions, because I think menestyksen environment is one of the solutions, because we target these four pillars: healthy lifestyle, social skills, education and time management, and mental well-being. Joo, erittäin hyvää huomenta kaikille minunkin puolestani. Olen siis Kettulan Anniina ja toimin Tampereella menestyksen avaimet projektikoordinaattorina sekä myöskin sitten valtakunnallisesti teen tiiminvetäjänä hommia ja sitten vähän tätä koulutuskokonaisuutta, että se on ollut sitten hyppysissä ja ohjaa koulutukset valtakunnallisesti. Siinä on ensimmäiseksi noin meidän kaikki neljä teemaa, mitä me nuorten kanssa käydään läpi. Siellä on terveelliset elämäntavat, ravinto, uni, lepo, liikkumisen merkitys siinä vaiheessa, kun tehdään töitä muiden kuin urheilevien nuorten parissa, eli ollaan tosi paljon laajennettu esimerkkinä pajanuorten puolelle, ja siellä on kehitysvammapuolta on ollut myöskin mukana ja näin edespäin. Sitten on urheiluvammoja ja vammojen ehkäisystä yleisesti, ennaltaehkäisystä. Koulutusajanhallinta, merkityksestä ajanhallinnasta, tavoitteista. Sosiaaliset taidot, ryhmäpaineista, suorasta ja epäsuorasta, päihteistä. Päihteet riippuen on siitä, että mikä tavallaan sen kohderyhmän toive ja tarve siihen on. Valmentajan tai ohjaajan kanssa keskustellaan pikkasen, että onko se päihteet oleellinen asia meidän käydä läpi ja millä tavalla me käydään se läpi. Ryhmätyötaidoista ja yhteistyön merkityksestä. Ja sitten henkinen hyvinvointi, mestarillinen lähestymistapa ja henkiset ominaisuudet. Hallitkaa ruutuaikaa. Meilläkin on sellaisia tehtäviä tuolla, että kiinnittää huomiota näihin asioihin. Ehkä tärkein on just se tasapaino ja se, että tehdään siellä myös sit niitä hyviä hyödyllisiä asioita. Ja ehkä tässä Movendoksessa vielä se, että kun tämä ei ole mikään semmoinen online-työkalu, että siellä pitäisi roikkua niin kuin 24/7, vaan siellä voi päiväkirjamaisesti sitten tehdä merkintöjä ja olla yhteydessä omaan valmentajaan tai ohjaajaan, niin se on ehkä se tärkeä juttu tässä myös. Lähdetään purkamaan tätä silleen, että mennään osa-alue kerrallaan, käydään läpi vähän, että miten se näkyy teidän työssä. Esimerkiksi aloitetaan terveellisistä elämäntavoista, niin käydään vaikka, että minkälaista rahoittajan näkökulmasta tulee paljon sellaisia hakemuksia, jotka hakee terveellistä elämäntapaa. Käydään kaupungin näkökulmasta, käydään sitten ammattilaisten näkökulmasta, Ville ja Antti, ja sitten Sami voi sitten tutkimuksen näkökulmasta käydä sitä asiaa. Ja mä kuitenkin mietin sitä, että se harrastustoiminta on aika tärkeää ja se on siinä mielessä tärkeää, että siellä on aina aikuisia ja siellä on se verkosto, mikä siitä muodostuu, siitä urheilusta. Mahdollisuudet kaikille lapsille ja nuorille niin liikuntaan kuin erilaisiin kulttuuri- ja sosiaalipalveluihin. Ja nyt viime vuosina me ollaan keskitytty ennen kaikkea liikunnan käyttämällä liikuntaa työvälineenä. Kyvyssä selviytyä elämästä. Siis siitähän tässä on kaiken kaikkiaan kyse. Ja nämä asiat, mistä Sami kertoi,
että mikä näkyy seuratoiminnassa, niin sehän näkyy täälläkin. Tuosta niin kuin hyvinvoinnista voin sanoa sen verran, että niin kuin tässä on hyvin todistettu, niin siis tämä nykyinen ikäpolvihan on niin ihan järjettömän hyvässä kunnossa, jos ajattelee kokonaisuutta. Jos katsoo jotain nimenomaan päihteiden käyttöä, erityisesti tupakointi, joka on laskenut ihan todella paljon, kukaan varmaan oikein ymmärrä miksi. Saati sitten tietää, miten alkoholia käyttää. Ja ei se ole mikään automaatio, että se seurataan, mitä jotenkin, jos ei niitä asioiden eteen tehdä mitään, niin tuottaisi sitten niin kuin tällaisia liikunnallisia aktiivisia nuoria tai terveesti käyttäytyviä.